Taitotalossa työskentely on joustavaa ja itsenäistä. Jokainen työpäivä on erilainen. Aamuisin mulla on hyvä fiilis lähteä töihin. Parasta mun työssä on opiskelijoiden kohtaaminen. Saan tukea opiskelijoita heidän ensimmäisestä koulupäivästä valmistumiseen saakka. On mahtavaa nähdä, kun opiskelijan taidot kehittyvät ja opiskelija innostuu hoitoalasta. Hoitotyön kouluttajana musta tuntuu, että mä pystyn oikeasti vaikuttaa hoitotyön laatuun. Hoitotyön korkea laatu ja potilasturvallisuus on mulle sydämen asioita. Taitotalossa mä saan siirtää mun osaamista eteenpäin tulevaisuuden sosiaali- ja terveysalan ammattilaisille. Osaavien hoitajien tarve kasvaa jatkuvasti. Mä haluan, että jatkossakin Suomessa jokainen saa parasta mahdollista hoitoa. Taitotalossa meillä on huikea tiimi sosiaali- ja terveysalan ammattilaisia. On mahtavaa päästä työskentelemään näin innovatiivisessa ja kannustavassa porukassa. Uutena kouluttajana mut on otettu tosi hyvin vastaan ja mä oon saanut hyvän perehdytyksen työhön. Taitotalossa mä oon mun unelmaduunissa.